Hyvää päivää, olen MR Jesse ja tänään me pelataan Call of Duty Modern Warfare 2. Ja en ole yhtään aloittanut niinku kampanjaa, paitsi on sillä niinku alussa käynyt sillä niinku, että jotain katsoa mikä ihme tää on. Niin eiköhän tätä aloiteta tekemään. No. Piti katsoa tää alku, että te ette juu pitkän katsoa, jotta tää kesti jotain 10 minuuttia. Niin kuin en mä usko, että te jaksatte katsoa tätä tyhmää tätä juttua. No niin, otteen. Noin. Niin, eli niin kun saahan 60 tilaa, tai mä saan, tai en mä tiedä. Jos saahan nyt se 60 tilaa, joka täytä, niin saatte päättää, että minkä haasteen mä teen. Tai minkä haasteen ja mitä pelaan. Ja saatte päättää, mitä mä syön. Jotain syötävää siinä pitää olla haasteessa. Ja päätätte sitten joku pelaajan. Mä otan sitten jonkun kaverin niinku viereen tai jonkun aivan sama. Jonkun otan. Mitäköhän tässä pitää? Hit viereen. Mikä? Tämäkö? Noin. Oota. Hit target. Mitä helvetti? Mitä tää on? Mä oon kyllä tehty, että miten vitussa tää tehdään? Tuosta. Noin. Mitä? Teeks mä niitä? Wow. Mä osasin tehdä tän. Niin, jos te haluatte, että mä ruppen tässä niinku, tai niin laittakaa kommentteihin, kalpa mä katsokaa, jos mä ruppen tässä tekemään silleen niinku tästä videota, niin. Nyt meni hiljaa. Niin mä ruppen tästä ehkä tekemään sarjaa, niin laittakaa kommentteihin, että kannattaako tästä ruveta vai jostain muusta pelistä, niin laittakaa ihmeessä oikeasti kommentteihin, että teenkö mä jostain toisesta videosta, niinku, ruppeenko tekemään toisesta niinku, videosta sarjaa tai pelistä siis. Aivan hyvä. Mitä vittua toi ukko tekee? Saatana ukko. Niin. Ja siihen haasteeseen sitten ihan oikeasti jotain syötävää. Saatte itse päättää mitä vaan. Mä ostan sitä, syön sitä kaverin kanssa ja päätätte sen pelin, mitä mä pelaan. Ja mä saan Wifaa 16, niin, tai sille ostan. Niin kannattaako Wifaa 16 niin kuin ostaa? Laittakaa kommentteihin, että onko se hyvä peli vai ostaks mä jotain muun pelin tai mitä tässä pitää nyt tehdä. No niin, mitä tässä pitää tehdä? Hei! Oli mitä? Suuri. No niin. Noni, osasin mun tehdä. Sitten mä lukkeen. Siis noin on koko ajan tuolla vaan heitellyt noita sille. Tam di tam tam. Kato, toi voittaa koko ajan tuon. Noni. Siis mitä? Mitä? Noe. Grana. Täh? Hehehehe. Kattoko tätä? Ai ei oo ammoo.
Joo, joo. Niin varmaan mä häivin täällä. Ei semmos tulla koripalloa. Ne, kumpi? Kumpi saa? Wow. Terve! Nyt pitää juosta, että käsillä lähtee karku. Wow, tankki. Saaks ajaa? Anteeksi, tuolla taustalla niinku... haukkuu niinku koira usea. Okei. Okay. No mä katon jo. Warning, warning, turpa kiinni siinä. Joo. Kyllä mä tiedän, että tässä pitää ostaa joku ase. Ai tämä ase, jaa. Sinäkö vaan laittat siinä sille tällä niinku... No eikä mennä. Tule nyt! Noin. No niin, okei nyt. Oi oi, avasit sitten näitä. Rekkiä. Eikö oteta silti tää? On saa silti hyvä. No eikö mennä ottaa. Siis tässä niinku ne testaa mun taitoja. Eikö ne luota muu, että mulla on hyvät taidot? Huhhuh. Noin. Oh, fuck. Ai, anteeksi. Oho, meni vähän yli. Tässä pitää varmaan. Joo, arvasi. Ja tuossa tulee tällainen yllätys niinku... Tässä on Call of Duty Modern Warfare 2-3 tuli. Noin, tänne. Missäs täällä on ne? Ai, tännekö pitää. Ui, saakeli. Ne ei luota mun tähän itse, tähän, että mä osaan kyllä nää ampua, huhhuh. Kyllä ne on epäkohtelijoita mua vastaan. Mä voitin tähän. Missä se toinen on? Oletanko rekti? Yes. No niin, nyt eli kohta päästään niinku oikeeseen tehtävään. Tai en mä tiedä päästä enemmän. Mitä kävi? Mitä? Kuoliksä? Ei! Ei! Niin sulla kävi. Vau. Wow. Kivasti kyllä loppu tää. Silleen niinku... Mikä vittumerkki toi? No vittumerkki joo. Ja yhden lupauksen aion teille pitää niinku tämän, että tai olette varmaan huomannut, että mä en tee nyt esille tätä kokonaan. Eli ette ole varmaan olette huomannut siis, että no ei. Kun en mä osaa selittää. Siis kun olette huomannut, että mä en tee hirveästi videota, niin olen samaa mieltä. Koska mä en jaksa vaan tehdä tai sitten mulla on harkkoja, niin mä en kerkeä sitten rupea nukuttaa hirveästi tai sitten koululäksiä, niin sitten välillä vaan on sellainen, sitä ei jaksa. Mutta ne ei ole tekosyitä, mutta mä en luvata nyt tästä lähi, että mä rupeen tekemään näitä videoita enempi viikossa, ehkä 2 tai 3 viikossa, saatte päättää montako kertaa viikossa teen videoita. Ja muistuttakaa aina kommenteissa, että onko mä unohtanut sen ihme, että onko mä muistanut sen pitää lupauksen sen, niin kuin että teen enempi nyt videoita rupeen tekemään. Jos en, niin muistuttakaa kommentteihin, hei Jesse, sä lupasit niitä tehdä enempi niitä nyt videoita. Niin sanokaa mulle ihan oikeesti. Mikä triisome? Joo, se on koko ajan atsamenttia. Noniin, eiköhän mennä täältä. Mistä täältä mennään? Eiks tästä mukaan pääse? Vau. Wow. No eikö nää osu?
Oo. Onks täällä edes panoksia lisää? Tankki niinku tässä. Miten se edes pyssyy tuli vaan mieleen? Aa siis oho. On tollanen niinku oho oho. Missä target? Siis se meni jo. Sitä minäkin. Eli tänne nyt tää okei. Okay. Eli täältä pääsee. No. No sitä minäkin, että just tää pitäis päästä ylös. Uus saakeli. Ai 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 ai. Mamma. Oi oi, oi oi. Täältä, niin mä rupen ehkä tästä rupeen sille niinku rupean tekemään tästä pelisarjaa, paitsi jos teille käy, niin laittakaa ihan oikeesti niinku kommentteihin. Mä monesti sanon, mutta muistutan vaan vielä kerran, että laittakaa siitä monesti, ei monesti, siis kommentteihin, että teenkö tässä lisää tästä. Ruppeeko tekemään sille sarjaa, eli ihan tästä, mä teen aina sitten, oota, siis, mä teen aina lisää eteenpäin, kun mä teen videon, niin mä aina eteenpäin jatkan tätä, lupaan, etten ennemmin jatka tätä ihmekampanjaa tai mitä on, muita kyllä jatkan, paitsi jos ette halua, niin älkää haluttua. Niin sanonko sitten, että jos haluatte jotain muuta peliä, josta mä rupeen silleen niinku pelisarjaa tekemään. Sitten yhden jutun haluatte, laittakaa kommentteihin. Mikä on hyvä tää niinku muokkausohjelma, jolla voi hyvin muokata näitä niinku videoita. Niin laittakaa kommentteihin, mikä on paras niistä. Koska mä tarvin tietää, koska sitten rupeen muokkaamaan sitten Ja haluuko, tässä vielä yksi kysymys, haluuko joku tehdä mulle intro, jos joku osa? Mä en oo mikään paras tekijä, yksi oli, mutta se oli aika surkea, niin en kehannu laittaa. Eiku puskeks tuo kuvia muuta? Tai ei romutu niinku, vau. Wow. No mikä siinä? Auto kestävä kuin mikäkin. Miten toi ei hajoa? Kattokaa ihan oikeesti. Mä oon mun koko ajan, niin ei hajoa. Uff. Ens toi. Siis onks nää miten kestäviä? No ei kyllä nää pitäis kestää hirveesti. No niin, sieltä vedetään. Ai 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 ai, mistä? Huhhuh, kyllä aika kummallisesti paikkoista ampuu. Miten tää ukolla käy, kun huissaako? Huhua, mä kuolen jo! Apua. Siis mitä tää ei nyt kuollu? Huhhuh. Ihmepeli kyllä, ei kuole. Avaa ovi! Aa, täältä on hoppa. Mä olin sillä avaa ovi äkkiä. Tai ikkuna siis. Mä oon miniutsi. Joo joo, käytän joskus. No eiköhän alkanut. RPG. No niin, meihin ketti RPG, eiköhän mekki aleta käyttämään. No ei oikeesti. No eiköhän ruveta käyttämään kyllä oikeesti. Vuok. No niin, tästä katsokaa, vedetään tälleen. Yksi pati.
No eikö se lähtee. Otta nyt se helkuutin ase. Näin jossain enää aseetta kaladalla. Oi oi! Nyt on kunnon ase. Oi oi! Miniut jaa. Tää on parempi. Kuule kaks akimpona. Tää. Niin, eikö mennä ylös? Tulkaa jo. Mä oon kiire vähän tää. No niin. Tuolta. Mitä? Mikä? Tää niinku juoksi sille. Mikäköhän ongelma tollakin oli? Yritti tappaa mua, niin ei onnistunut. Kohta meni jo 17 minuuttia. Huhhuh. Nyt ei kukkaa tuu yllättämään. Jaa. Oi, kaikki kolme kerralla. Oo. Noin. Tää on varmaan kohta tehty. Tukki. Kattokas tätä. Tääkin räjähtää rintää. Siis, mikä? Siis, räjähtämistyyli. Onks tässä vielä? Loof ammu, okei. Noin tonneko vielä pitää mennä, okei. Enköhän selviä. Katsokas tätä. Menen vaan. Kaikilla niinku AK. I love. Siis ihan oikee siellä. Silleen niinku... Nyt et jo kunnon ase vaikka tämä. Mitä aseita teillä on? Retrosai. No. Tässä. Wow. Onpas nyt siisti. No niin, eiköhän mennä eteenpäin. Mä luulin toi on pahis. Ensi vampyyli. Ah, tääkö tehtävä loppu? Terve! Asias! A mikä olit? Niin? Mikä? Loppuks tää? Juu, eli loppu. Otetaan tää, että tää menee. Eli kerran tää loppu, niin jätähän tykkäys, jos pidit, ja laitathan kommentti, että jatkanko tätä videoa. Siis ei video voi nyt tästä enää jatkaa, tai voipas niin pitkään kuin haluaa. Niin jätäthän kommentin, jos mä teen, ja jätä kommentin siksi. Joo, mitä mä söin vielä? Mä luin äsken, että toi on alien. Siis jätä kommentti, teenkö tästä ihme, jatkanko tätä pelisarjaa eteenpäin, vai teenkö jostain toisesta pelistä. Ja kertokaa, jos teen jostain toisesta, niin kertokaa sen nimi ihmeessä. Mutta nyt se pitää sanoa.